Seppo Pajotas, morjesta. Ollaan juuri saavuttu Gustavin Frisbeegolf radalle ja mukana on Niko Rättyä ja Pro Tomek, VT Tomek. Mutta tänään kuvataan tosi easy video. Tultiin tänne pelaa, oltiin tossa Tomin mökillä eilen yötä ja pelataan ja kuvataan vähän highlight shotteja. Onks Nikolle jotain sanoja? Tervetuloa vlogille ja kuvataan highlight shotteja. Kyllä. Tomi, haluatko sä auttaa kuvaamaan tänään? Vähän kuvata. Tomi on niin korkea, että se näyttää niinku hyvältäkö se kuva. Se on vähän niinku dronella kuvais. Joo. Kiveensä. Semi. Semi Tomi. Semi. Good Sam. Nice. No, on se pare. Feidi. Ei se huonoa. Kehno väli. Mennäänkö tolla? Kyllä mä laitan. No mikä mullari meillä on? Se on se pakko mullari. No kyllä mä tolla sit mä. Noni. Nice. Unohtu muuten sanoa, että tää on semmonen rata, minkä mä oon ollut suunnittelemassa 2015 vai 2016. En oo kokonaan suunnitellut tätä rataa, mutta oon ollut avustamassa ja jotain ihan kokonaisia väyliä on niinku puhtaasti mun ja sit joissa on tehnyt sellainen, että kattonut, että missä olisi paras tiipaikka tai korin paikka. Nelosväylä. Matkaa 67 metriä. Aika tämmönen kuvan kaunis väylä. Otaako Tomek vai onko äijä heittää? Mä voin heittää. Vaan heittää. Mene. Ei mennä. Millisä. Nice. Hienoa. Sama moi. Joo, vähän oli nopeampi. Joo, ja vähän ei niin ylivoltaa. Hyvä paari. Boom, baby. Se on siellä. Se oli... Kääntää. Kyllä. Ei. Läpäätti niin paljon matkalla, että koitti... HB! Koitti viimeisillä voimilla pyöriä. Tuohon noin. Niin oikein syvälle penetroidaan se väylä. Ehkä mun pitäis vaan heittää Tomi, ota tää vielä. Ui. Se koolattiin, se tuntuu hyvältä. Nice. Viimeinen väylä, eli 18, 76 metriä, aika tämmönen teeman mukainen. Meillä on aika tiukka tilanne skoreessa, koska mä ja Niko, -4, ei oo ollut mikään kunnossa korepäivä tänään kyllä. Ja Tomi on vaan yhden peräs, eli kuvataan nyt tää viimeinen väylä ja katsotaan, kuka on päivän champ. Lego. Lokki backtagit myös, että voidaan vaihdella sit niitä tagejä, jos tarvii. Kyllä mä ainakin tän voita. Mikä on se peli? Pore vai? Pore varmaan.
se posuu lähtö. Niin jos, mä mietin just. Otat se A2 pure ja heität sen nyt ton kiven juureen. Se on ihan tosta. No nyt. Se on hollilla. Se on Guardian katajan takaa. Kyllä. Kato. Pitäisikö tää kivu? Seidaa. Se on hyvä. Kyllä. Se on lähimpänä varmasti. Hieno tompura. Kiitos. Nikolai Middleton. Missaa. Antaa avaimet käteen mahdollisuuden. Kyllä. Okay. Se on varmaan sun. For the win. Hyvä. Karhuherra Paddington. Näin se sit meni kumminkin. Karhuherra Paddington vielä. Onnea. Yes. Se on vaan ihan herrasmies sääntö antaa, jos on toisen vlogiin, niin... Totta. Hoita. Kyllä nyt vähän huono mieli tulee muuten, mutta lokki! Tägi pysyy meikä, mulla täällä on numero 13. Eikö, mulla on 11, niin sä saat... Ai saakeli, meikä saa uuden! Come on! No niin. Tom Tomek pääsee vielä sweepaa. Mä voin ottaa vielä tasotusta. Mikon kanssa. Totta muuten. Kyllä. Tiukkaa vääntöä oli hei. Kiitos. Hyvä äijät. Kiitos. Ei ollut mitään erkkariskorea, mut kiitti kiassista. Kiitos, että saatiin tulla sun radalla. Tää on mulla sputtityöri. Siinä. Siinä on 11 herralle. No 13 oli mun pelinumero silloin, kun mä pelasin futista. Se oli vähän niinku onnen numero, nyt mä sain tän takas. Nice, eli pareja äijällä. Kyllä. Kiitos kaikille videon kattomisesta. Toivottavasti nautitte. Tää oli aika tämmönen kasuaali ja extempore video. Ensi viikolla tulos tosi siistiä videoa. Pelataan Spring Open. Mukana mä, Niko, Tomi ja Ville Ahokas. Pelataan Vehmaalla. Ja ei mitään, tykkää videosta. Käy heittää kommenttia ja tilaa kanava. Nähdään ensi viikolla.